Keskipakki syvyyssuunnassa. Sekerä juoksee maalin taakse. Kiviranta ja Hintz ovat maalin edessä. Joel Kiviranta! Hattutemppu täyteen! Joel Kiviranta! Hattu täyteen! Mikä on tämä mies? Mikä on tämä mies? Joel Kiviranta, hyvää huomenta Suomi! Donskoi, Tierney. Donskoi tulee läpi kiekon kanssa. Donskoi laukaa, sen tekee maalin! Jonas Donskoi! Sharks voittaa! Suomalainen tekee ratkaisua Sumo Rantaselle. Manson. McKinnon. Lehkonen! Artsi Lehkonen tekee maalin! Artturi Lehkonen painaa numeroiksi 2-1. Suomalainen veri punnitaan ja Lehkonen on tonteilla. Ika Nestori antaa oivallevan avauksen, mutta David Clarkson ei ole mukana. Ai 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 ai. Ja vielä kerran ai. Tule pois kentältä Ilja Briskalov. Nyt Jersey Devils johtaa 2-1. Kun vajaat 13 minuuttia on pelattuna, enkä viitsi edes sanoa mitä olen mieltä. Kimmo Timonen, Ilja Briskalov, David Clarkson 2-1. En löydä nyt sopivia sanoja, jolla halveeraisin. Lukas Raymond 18. Kalle Susi täällä, Dylan Larkin molemmat 13 pistettä ja sieltä tulee Barkov alivoimalla. Alivoimalla. Ai, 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 ai. Tämä on kiellettyä lapsilta. Tämä on kiellettyä lapsilta. Anton Lundell 6-0. Katsokaa tuota Sasha Barkovin sairasta peliä. Katsokaa mikä kiekon suojaus. Hän ottaa Mousiderin mukaansa, katsoo ja jalkovälistä jättää Lundellille, joka pääsee työntämään tyhjään. Aivan järkyttävän hieno peli Aleksander Barkovilla jälleen kerran. Kane löytää syötöllä nouseva Dakka kiinni, tämä laukoo kerran ja 2 kertaa! Sopimuksen rikki Saad, 3-2 vastaan, Brandon Saad jättää Richardsille, Richards on paikassa, Kane! Patrick Kane! Syöttö avausmaaliin, hän naulaa 2-0. Nopea ja jälleen tulee Crosby läpi ja Joon Rinnekästä! Kiekko vielä pelissä! Ei mene! Pekka Rinne! Aivan älytön pysäytys Rinteeltä! Aivan älytön pysäytys Rinteeltä! On se älytön äijä! Herra Jumala, mitä tekee Pekka Rinne? Crosby pysähtyy läpi ja josta pelaa tilanteen loppuun. Kiekko elää, kääntää, Kensel yrittää ja sieltä tulee keltainen Tartsan. Hyppää kiekon tielle. Ja numerot on 2-1. Ja tämä yleisö, se huutaa. Se rakastaa Pekka Rinne. Tässä vielä kertaalleen. Aloituksen ottaa taakse. Sen jälkeen Kryger pyörii, mutta ei osu kiekon tielle. Sitten paikka Seikinille ja Kelly pistää kiekon maaliin! Dustin Bruins johtaa 1-0 ja sieltä pienet fanien rintaan. Todella hyvällä itseluottamuksella ja Jonathan Toews alivoima maali! Tasoittaa pelin 1-1. Tämä on juuri siitä mitä puhuin. Yhden maalin ottelu on nyt. Grady kääntää, Lucic on
paikasta ja siellä on Milan Lucic! Ja kyllä, Se lähtee se Crawfordin mokan jälkeen liikkeelle. Krejci syöttää, nyt on maaliedustalla liikaa tilaa ja Jonathan Davis 6 kappaletta pyörimässä. Keith Tays, Pickle tasoittaa tämän pelin! Brian Pickle tasoittaa numeroiksi 2-2! Isäpappa tuulettaa! Raskon yllätetty toisen kerran! Ja tämä peli on jälleen elossa! Maalissa ja aivan kuten Antti sanoi, se on hänen uransa tärkein maali tähän mennessä. Ja sitten tulee laukaus! Ja Dave Boland! Dave Boland on maalin edessä! Ja yhtäkkiä Chicago Blackhawks on Stanley Cup-kartussa kiinni! Voi herranen aika, mitä ratkaisuja! Aivan järjetön tapaus! Dave Boland laittaa nimensä historiakirjoihin aika isoin kirjaimin! Ja äsken sillassa ollut josta, nimittäin Chicago Blackhawks on Stanley Cup-mestari! 2013! On se hurja joukkue ja Corey Crawford on juhlittu sankari! Crawford kestää, Blackhawks kestää ja tämä on mestarijoukkue! nyt Bolandin kova taklaus, Seabrook saa kiekon, Brent Seabrook! Tätä ei oteta enää pois! Tätä ei oteta enää pois! Brent Seabrook tekee voittomaalin! Jimmy Howard on lyöty, Red Wings on lyöty jatkoajalla! Ja jääkiekko jumalat ovat sittenkin Tilanteessa Jaager syöttää Bergeron enää laukomaan. Krejci, Bergeron ranteen! tasoihin! 50 sekuntia! Patrice Bergeron tasoittaa! Aivan sykeneellinen kamppailu! Sieltä Boychakin laukaus, Marchand Bergeronin paikka, Laimen torjuu, kiekko pelattavissa. Siitä paikkaa! Ratatatata! Patrice Bergeron! Hän pimentää Toronton! Hän pimentää Toronton! Tekee tasoitusmaalin! Tekee voittomaalin! Ja se jatkopaikka, joka oli jo käsissä, se ryöstettiin! Sergei Gonchar. Nyt maalin edustalle! Mikä peli! Mikä peli! Daniel Arvidsson tasoittaa alivoimalla! Aivan käsittämättömän hieno rakennelma alivoimapelissä! Pittsburgh kompastuu omaan näppäryyteensä! Daniel Arvidsson ohjaa kiekon sisään! Sergei Gonchar! Sieltä tulee lätty maalin! Greening. Liitton on ilman mailaa nyt alakerrassa. Konran syöttö, Benoit hiipii sisään. Torjuu, mutta Ottava tekee maalin! Senators kaventaa voitot 2-1, kun liki 90 minuuttia on pelattuna. Ai, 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 ai,